Kiitos, että saa kiitos, niin valita joo. Jos tuntuu, teki kirjoittaa, te mietin kun pääsi joo. Alan kirjoittaa urmeja, on paljon opetella. Välillä kirjoittaa kellosta joo. Jos tuntuu, että haluaa urmeilla, ei sitä tehdä. Joskus tehdään urmeja, niin sitä saa tehdä. Jos kirjoittaa, tuntuu kirjoittaa, ja vaikka puhua. Kello on siinä, kohta kerta rinnassa joo. Kohta elä 2 kuukautta kesää, ja lähden reissuun.